Ei. Mikä olisi kannabiksen laillistaminen niin kuin semmoinen suurin ongelma teidän mielestä? Sitä on vaikea näin yhtäkkiä sanoa. Mutta jos Joo, ei mitään, tervetuloa vaan. Mutta jos mietitään, että valtio on nyt niinku hallitukset on ajanut meidät niinku vuosikymmenen toisensa jälkeen tähän tilanteeseen, missä me ollaan. Että meillä ei ole rahaa, meillä ei ole töitä, meillä ei ole tulevaisuutta. Tässä olisi töitä, rahaa ja tulevaisuutta, kiinteistöjen arvot nousi sitä Suomessa, niin miksi me seistään semmoisen kehityksen edessä? Meidän on ihan siis näitä ulkolaisia ihmisiä ottaa tänne, kun meidän kotimaiset ihmiset on työttöminä, ei ole pistetä persettä vaan. Mutta sehän on oikeistohallituksen tekoja koko ajan. Ei oikeita. No eikö oikeistohallituksen teko? Tännehän tuodaan jatkuvasti ihmisiä tekemään meidän töitä. Mutta sehän on väärin. Se on väärin, mutta minkä takia täällä kannatetaan sellaista puoluejärjestelmää, mikä tekee asioita väärin? No eihän meillähän on demokratia. Demokratia toimii sillä tavalla, että mitä tyhmempiä esitetään, niin sen helpommin se menee läpi.